No niin, tervehdys kaikille. Nimi on Jani Pulkkimaa, olen Oulun yliopistossa kasvatusfilosofian alalla toimin tutkijatohtorina ja olen Itä-Suomen yliopistossa myös sosiaalipedagogiikan dosentti. Ja puhun teille tänään omasta tunnosta ja moraalisesti kestävästä kehityksestä. Eli tämä jakautuu kahteen osaan. Ensimmäisessä esityksen osassa mä puhun siis moraalisesti kestävästä kehityksestä ja opettajuudesta, yrittäjyyskasvatuksen näkökulmasta. Ja tässä näytän teille näitä YK:n Sustainable Development Goals, josta voi, nämä on varmaan kaikille kuulijoille aika lailla tuttuja, mutta mä haluan näyttää nämä sen takia, että vaikka moraalisesti kestävästä kehityksestä harvemmin puhutaan, niin kun näitä tarkasti katselee näitä kestävän kehityksen päämääriä, niin kyllähän näistäkin näkee, että kaikkiinhan näistä moraali liittyy tavalla tai toisella, että vaikka nyt tämä köyhyys ja ensimmäisenä, toisena on sitten nälänhätä ja terveys ja sitten on kasvatuksen, koulutuksen laatu ja tasa-arvokysymykset, sukupuolisen tasa-arvokysymyksiä. Tällaista. Kyllähän nämä kaikki on tavalla tai toisella myös moraaliin liittyviä kysymyksiä. Ja sen takia mun mielestä on tärkeää ajatella sitä kestävää kehitystä myös moraalin näkökulmasta. Eli kestävä kehityskin on tosiaan moraalinen kysymys. Ja moraalilla tietysti tarkoitetaan siis tällaisia filosofisia pohdintoja oikeasta ja väärästä, hyvästä ja pahasta, tämän tyyppisistä kysymyksistä, mitkä on siis filosofisia, niihin ei ole sellaisia selkeitä, yksinkertaisia, helppoja ratkaisuja, että voi tehdä niin ja näin. Eli sen takia nämä on semmoisia, mitä sit pitää aina välillä pohtia, kun tulee koko ajan uusia maailmantilanteita ja ekologisia tilanteita ja tällainen. Eli sen takia mä sanoisin, että kestävä kehitystä on hyvä aina välillä miettiä tällaisesta niin kuin moraalinkin kysymyksestä. Ja mitenkä toi koko kestävä kehitys käsitteenä, niin filosofeillahan on tapana lähteä purkaan näitä osiinsa. Että jos ajatellaan mitä on moraalisesti kestävä kehitys, niin tietysti pitää tietää, että mitä moraali, mutta sitten mitä on se kestävä. No sehän tarkoittaa just tällaista, että kestävä on sellainen, joka voi jatkua pitkiä aikoja tuhoamatta oman jatkuvuutensa perustaa, että vaikka nyt ekologiset kiertokulut ja elämää ylläpitävät järjestelmät. No talouden saralla tietysti kiertotaloudesta nykyään puhutaan paljon, että siinäkin on huomattu, että pitäisi taloutta muuttaa sellaiseksi, että se voi toimia ajanoloon pitkään samalla tavalla. Ja nyt sitten jos puhutaan, mitä se kestävä kehitys on, että liitetään siihen kestävään kehitys. No silloin tullaan heti vielä mun mielestä ongelmallisempaan käsitteeseen, että se kehitys ja edistys, no sitähän tarkoitetaan, että se on niin kuin muutosta parempaan. Ja sitten ikään kuin kehityksen tai edistyksen vastakohtana olisi tällainen alikehitys tai kehitysmaista on ruvettu puhumaan. Mutta tämä tämä kehityksen käsite, niin Wolfgang Sachsin mukaan esimerkiksi, niin se ei ole mitenkään universaali idea. Että kaikki, mitä me ajatellaan kehityksenä ja edistyksenä, ei suinkaan välttämättä ole sitä. Että se on 49 vuonna Yhdysvalloissa on aloitettu puhua tästä kestävästä, tai eikö siis kehityksestä ja edistyksestä. Että se ei ole mikään semmoinen ikiaikainen käsite, vaan että siihen on tietynlaista myös semmoista amerikkakeskeistä politiikkaa liittyy. Eli jos ajatellaan, että amerikkalaiset alkoivat olla 1949 alkaen puhua, että mikä on kehitystä, niin sitä ajateltiin aika lailla sitten sen USAn omasta näkökulmasta. Ja sitten siihen sisältyy tällainen, nykyäänhän tämä tunnistetaan jo laajasti, että tätä on paljon kritisoitu tätä kehityksen ja edistyksen ajatusta just siitä, että sitä katsotaan vaikka nyt Amerikka- tai eurosentrisesti. Ja sitten siihen sisältyy tällainen vastakkainasettelu, että on niin kuin yhtäältä tämä meidän länsimainen kehittynyt elämänmuoto, jossa on tiedettä ja maallisia instituutioita, mutta sitten on toisaalta niitä, jotka on niin kuin ikään kuin alikehittynyt tai on kehitysmaita. Ja vaikka monesti näissä ekokeskusteluissa, ympäristöfilosofisissa ja aktivismikeskusteluissa sitten huomataan, että tai kyseenalaistetaan se, että ollaanko me oikeastaan länsimaat teollisuusyhteiskunnassa sittenkään ihan hirveän kehittyneitä. Tokihan me ollaan monilla lailla kehittyneitä, mutta sitten taas ekologisessa mielessä voi ajatella, että meillä olisikin oppimista juuri näistä maista, joita sitten helposti nimitetään alikehittyneiksi tai kehitysmaiksi. Että tämä kehityksen käsite, se on semmoinen, että sitä kannattaa kyllä aina miettiä ja kyseenalaistaa, että nyt tosiaan ylikulutuspäivä oli
6.4. eli me tarvittaisiin noin 3 maapallon resurssit, että meidän talous voisi jatkua. Eli se ei ole sinänsä se ei ole kestävää, mutta sitten taas monissa näissä, joita me ajatellaan, että on ehkä alikehittyneitä ja näin, niin on kuitenkin kulutus on paljon niin kuin alhaisemmalla tasolla, eli sinänsä kestävä. Eli nämä on aina hyvä miettiä, että kehitystä voi olla monenlaista, että nyt kehityskulkuja on samaan aikaan käynnissä hyvin monenlaista samanaikaisesti, vaikka nyt sitten näitä nyt viimeisimpinä Ukrainan sotaa ja NATOon liittymistä ja puhutaan paljon mikromuovista, jota on kaikissa vesistöissä tuolla jopa suomalaisten järvien pohjamudissa syvällä ja on kaikenlaisia kehityssuuntia, niin aina on hyvä miettiä niitä kehityssuuntia, että ei oteta itsestäänselvänä, että se mitä me ajatellaan kestävänä kehityksenä välttämättä on sitä ainakaan kaikista näkökulmista, että monesti tämä on hyvin semmoinen repaleinen niin kuin käsiteryväs, että ei ole mitään yhtä kestävää kehitystä, ei ole mitään yhtä kehitystä, ei ole mitään yhdenlaista edistystä, vaan monenlaisia samanlaisia kehityskulkuja on käynnissä. Ja miten mun näkökulma tässä tämän päivän esitelmässä on nyt sitten tähän kestävään kehitykseen on tämä moraali ja omatunto. Et mä pohdin tässä, että voiko omatunto antaa vinkkejä siihen, mitä on moraalisesti kestävää kehitystä ja mikä ei. Tämä on hirveän monimutkainen kysymys, mutta mä tätä teemaa tänään tässä pohdin. Ja miksi mä pohdin tätä juuri tässä esityksessä on sen takia, että monesti niin kuin kasvatusfilosofina ja kasvatuksen teorioissa ja kasvatustieteissä ajatellaan opettajuutta moraalisena tehtävänä. Että toki opettaja jakaa myös sitä tietoa, mutta sekin ajatus, että opettaja on arvoneutraalin tiedon välittäjä, niin sekin on tietyllä lailla arvosidonnainen käsitys. Eli Michael Fullan, kuuluisa kasvatuksen tutkija, on sanonut näin, että opettajuus on ytimeltään moraalinen tehtävä. Että kun hieman raaputtaa sen hyvän opettajan pintaan, niin sieltä löytyy moraalisia tarkoitusperiä. Ja koulu sinänsä on aina, kaikenlaiset koulut, lukiot ja erilaiset oppilaitokset, nehän on aina tarkoitusperiltään, siihen sisältyy tällaisia moraalisia ja arvokysymyksiä. Koulu rakentaa hyvää tulevaisuutta ja se pyrkii kasvattaa hyviä ihmisiä ja hyviä työntekijöitä. Eli nämähän on moraalisia päämääriä, jolloin sitten ajatellaan, että se opettajuutta, mun on ainakin hankala niin kuin ajatella muuten kuin, että siihen liittyy moraalia, mutta toivottavasti ei moralistinen tehtävä, eli sellainen, että sitä moraalille annetaan niin kuin liian suuri merkitys, vaan lähinnä tarkoitan sitä, että opettajuuteenkin liittyy paljon moraalisia aspekteja, että tietoa valikoidaan. Jos opettaja ajatellaan, että se on sen tiedon jakaja, niin sekin tieto on valikoitu, se on tulkittu. Kaikki opetettu tieto, se välitetään aina jostain näkökulmasta ja jotain käyttötarkoitusta varten, että meillä on koulut rakennettu hyvän tulevaisuuden luomiseksi ja ne tiedot sinne on valikoitu siltä perustalta, että niillä tiedoilla sitten pärjätään tulevaisuudessa ja rakennetaan sitä kestävää taloutta ja yhteiskuntaa ja kulttuuria ja elämäntapaa. Eli kaikki tieto, mitä opettaja jakaa, on mun mielestä on aina tietyllä lailla moraalisesti niin kuin relevanttia tai jotenkin siihen liittyy semmoisia niin kuin näkökulmia ja käyttötarkoituksia, mitkä kaipaa semmoista moraalista pohdintaa. Ja tietysti sitten aina nyt kaikissa niin kuin tiedon jakamisissa pitäisi aina yrittää miettiä, että mitkä on ne minun tiedostamani tai tiedostamattomat ajatukset kehityksestä vaikka, tai sitten siitä hyvästä tulevaisuudesta, tai sitten siitä hyvästä ihmisyydestä, mitä on hyvä talous, mitä on hyvä teknologia, mikä on hyvä yhteiskunta. Ja koulussahan puhutaan myös näistä piilo-opetussuunnitelmasta, että on se virallinen opetussuunnitelma, missä sisältyy kaikki oppiläksyt ja kaikki perusarvot ja lähtökohdat, mutta sitten puhutaan myös piilo-opetussuunnitelmasta, mikä tarkoittaa sitten tällaisia niin kuin epävirallisia normeja, mitä opitaan vähän niin kuin sen virallisen opetuksen sivussa, että mitä ei ole vähän niin kuin epävirallisia normeja. Eli koulussakin opitaan sitä, miten ollaan ihmisenä, miten ollaan vuorovaikutuksissa ja mitkä asiat on tärkeitä. Ja esimerkiksi niin kuin nuorten ja lasten ja opettajienkin keskuudessa on omat muotinsa ja omanlaiset kulttuuriset hegemoniat ja niitä pitäisi ajatella tällaisen ekologis-kulttuurisen analyysin kautta, että nähdä kuinka ne kulttuurit, vaikka nyt sitten opettajuudenkin kulttuuri tai vaikka yrittäjyyskasvatuksenkin kulttuuri, että niihin liittyy myös sitten tällaisia ekologisia lähtökohtia, eli se miten me käsitteellistetään sitä maailmaa
niin se on myös ekologinen kysymys, eli ekologiset ongelmat, kestävän kehityksen ongelmat, ne tulee myös sitten meidän kulttuurista ja käsitejärjestelmästä, miten me kuvataan. Ja se liittyy myös sitten omaatuntoon, tämä todellisuuden käsitteellistyminen, kuten mä myöhäisemmässä tai hieman myöhemmin sitten kuvaan. Mutta siis tahdon sanoa tässä, että yrittäjyyskasvatuskin on siis moraalikasvatusta, ja yrittäjyyskasvatus voidaan siis määritellä, mä käytän tässä Kati Ilkan ja Pietu Niinimäen tällaista määritelmää, että yrittäjyyskasvatus on työelämäpainotteista kasvatusta, tulevaisuustaitojen opettamista, työelämään valmistautumista. Ja sana yrittäjyyshän tulee yrittää verbistä ja se viittaa ihmisen tahdon käyttöön ja pyrinnöllisyyteen. Että jos ajatellaan klassinen ihmisyyden kolmijako on, että meillä on niin kuin järkeä, tunnetta ja tahtoa, niin tämä yrittäjyyskasvatus tietysti vaatii niitä kaikkia, mutta se sana yrittäjyys jo sinänsä viittaa mun mielestä siihen tahdon alueeseen. Ja taas sitten aina kun puhutaan vaikka jonkinlaisesta kasvatuksesta, mikä vaikuttaa ihmisen tahtoon ja pyrinnöllisyyteen, niin siihen liittyy myös moraali. Toki liittyy näihin kahteen muuhunkin, eli myös tunteisiin ja ajatukseen tai järkeen. Mutta ennen kaikkea ehkä sitten yrittäjyyskasvatuksessa on kysymys myös jollain lailla, eli jos kysytään, että miksi mä puhun niin kuin opettajuudesta ja yrittäjyyskasvatuksesta moraalin kannalta, niin siihen niin kuin liittyy kyllä, niin kuin, että mitä me tahdotaan, mihin me pyritään. Ja yrittäjyyskasvatuskin liittyy siis kykyyn suunnata ja käyttää sitä tahtoa ja pyrkimyksiä rakentaviin suuntiin. Ja mä ajattelen siis yrittäjyyskasvatusta ja opettajuutta laajemminkin moraalikasvatuksellisena kysymyksenä. Ja mä ajattelen opettajuutta tällainen kriittisen pedagogiikan, joka on siis kasvatuksen yksi tällainen koulukunta tai traditio tai suuntaus, niin opettajuutta voi ajatella tällaisena kriittis-transformatiivisen intellektuaalin tehtävänä, eli opettaja ei ole niin kuin mun nähdäkseni tosiaan pelkästään semmoinen arvoneutraalin tiedon jakaja. Toki on osittain siitäkin kysymys, mutta opettaja on myös tällainen transformatiivinen, kriittinen intellektuaali, joka siis pyrkii työllään muutokseen. Vaikka nyt sitten se kestävä kehitys, niin sehän on yhdenlainen tällainen muutos, mihin opettaja voi pyrkiä. Ja toki opetussuunnitelmat vaikka nyt lukiossa ja peruskoulussa ja muissakin oppilaitoksissa antaa siihen ihan kyllä luvan, että se ei ole mitenkään siinä mielessä ihmeellistä. Mutta yrittäjyydestä meillä oli tätä esitystä suunnitellessa hyvä keskustelu tästä, että millaista yrittämistä tarvitaan sitten 2020-luvulla. Että myös aktivisti tarvitsee siis määrätietoisen ja oma-aloitteisen toiminnan valmiuksia ja sinnikästä yrittäjähenkeä. Ja myös sitten vaikka oman tunnon tutkiskelu vaatii sinnikästä yrittäjähenkeä ja maailman muuttaminen, yhteiskunnan muuttaminen ja kestävän kehityksen edistäminen ja tämmöinen kriittis-transformatiivisen intellektuaalin tehtävä, sehän vaatii myös sinnikästä yrittäjähenkeä, määrätietoista ja oma-aloitteista toimintaa ja tällaista. Että yrittäjyyttä on kyllä monenlaista ja sitä voi ajatella, mä ajattelen tietysti nyt sitten tässä sitä tämän niin kuin moraalisen toimintakyvyn ja oman tunnon näkökulmasta. Mutta yrittäjyyskasvatus on siis moraalikasvatusta ja tässä yrittäjyyskasvatuksen eurooppalaisessa Entre-Comp-viitekehyksessä on tunnistettu esimerkiksi 15 taitoja, joita on muun muassa tämmöinen ethical and sustainable thinking, working with others, motivation, perseverance and self-awareness. Tällaisia käsitteitä, joilla on selvät moraaliset niin kuin konnotaatiot, moraalisia merkityksiä. Ja on huomattu, että kestävä yrittäjyyskasvatus sisältää myös arvolähtöistä ja eettistä toimintaa yhteiseksi hyväksi. Ja eettisyyttä ja moraalia voidaan siis lähestyä tämän oman tunnon ajatuksen ja kokemuksen kautta. Ja omatunto siis käsitteenä tietysti viittaa tämmöiseen niin kuin oikeasta ja väärästä tai hyvästä ja pahasta kertovaan niin kuin sisäiseen ääneen. Tämä on se inner voice, on se tyypillinen tapa, jos pitää lyhyesti määritellä, mitä on omatunto. Ja miten mä myös sanoisin, että se on myös sisäinen kokemus. Ja se on myös kokemus, joka vaikuttaa. Että mä oon puhunut sen takia, että tästä fenomenologis-pragmaattisesta omatunnon käsityksestä, että se on meidän kokemuksessa ilmenevä tunne, kehossa ilmenevä asia ja kokemus, ja se vaikuttaa, mitä me tehdään, jolloin sitten, jos ajatellaan kestävää kehitystä ja moraalikasvatusta ja tällaista, niin näkisin, että siinä on potentiaalia, kun vaikka se, mutta sen takia, miksi mä siitä haluan puhua tänään, on se, että se on kuitenkin sitten, sitä on aika vähän puhuttu loppujen lopuksi
että esimerkiksi lukion opetussuunnitelmassa en löytänyt mainintaa omasta tunnosta. Ja nyt tuossa seuraavassa osassa mä pohdin sitten enemmän siitä, että minkä takia se omatunto on vähän jäänyt sivuraiteille, vaikka tavallisella ihmisellä on se kokemus ja normaali ihminen, joka ei ole siis psykopaatti, niin voi kokea hirvittäviä soimauksia ja omantunnotuskia tehdessään jotain väärin, mutta ja siis psykopatiasta kun nyt mainitsin, niin kerrottakoon, että sen siis selkein oire on tutkija Robert Haren mukaan se, että hänellä ei toimi omatunto tällaisena niin kuin moraalisena pidäkkeenä, että normaali ihminen kokee sen, niin kuin, että väärin tehdessään omatunto soimaa ja siitä voi tulla jopa menettää yöunia ja semmoisia. Eli se on mun mielestä hirveän tärkeä juttu tuoda esiin sit kaikenlaisissa, myös sen kestävyyskehityksen ja opettajuuden yhteyksissä. Mutta tässä on lyhyt yhteenveto, että kestävää kehitystä on siis mun mielestä arvioitava moraalin näkökulmasta, ja opettajuuskin on moraalinen ammatti, ja yrittäjyyskasvatus on tietynlaista niin kuin opettajuutta ja tietynlaista kasvatusta, jota sitäkin voi miettiä moraalisena toimintana, ja opettajan kriittis-transformatiivisen intellektuaalin toimintaakin auttaa sitten se oman tunnon kuunteleminen, että se kritiikki ei ole vaan sellaista suinpäin sinne tänne tempoilevaa, ja sehän voi olla kriittisyys myös tällaista hyvin aggressiivista ja ei-rakentavaa, jolloin sitten on hirveän tärkeää yrittää kuunnella sitä omaa tuntoa sellaisena moraalisena ohjenuorana. No, nyt menisin tähän esitykseni toiseen osaan, että modernin ihmisen omatunto ja sen kasvatus. Ja sitten tässä on alaotsikkona yrittäjyyskasvatuksen moraali omantunnon kysymyksenä. Mä tässä toisessa osassa mä pohdin sitä, että minkä takia se omatunto on vähän jäänyt sellaiseksi, että vaikka me se koetaan, meillä on se kokemus siitä omasta tunnosta ja tiedetään, että se kyllä vaikuttaa, mutta minkä takia sitten kasvatuksessa siitä on aika vähän nyt nykyään sitten puhuttu. No, omatunto on tosiaan se tällainen niin siis monet kirjat, mullakin on tässä puhuu omatunnon niin kuin otsikkokin, että inner voice, että sisäinen ääni. Eli se kertoo meille jollain sisäisellä äänellä, ei selkein käsittein, ei selkeillä väitelauseilla, ei sellaisella selkeällä kielellä, mikä on ikään kuin oikein väärin, mutta jollain tavalla, mitä ei tiede voi tarkasti, tai ei ole ainakaan tähän asti voinut selittää, vaikka on psykologiassa ja muualla yritetty, mutta jollain tavalla omatunto siis puhuu meidän sisäisyydessä ja meidän psyykkeessä ja tässä tekisi mieli sanoa sielun syvyydessä, kun mulla on tällainen mestari Eckhardtin kirja tässä sattumalta edessäni. Mutta minkä takia siis tästä omasta tunnosta puhutaan aika vähän, niin se johtuu paljolti tällaisesta aika yksinkertaistavasta kahtiajaosta, että meidän on maailma jaettu, niin kuin tässä heti dian otsikossakin näkyy, niin tällainen niin kuin usko ja tieto on asetettu ikään kuin kahteen eri maailmaan, on ikään kuin irrotettu toisistaan. Eli moderni maailma, ehkä sanotaan nyt noin suurin piirtein sieltä 1700-luvulta nykypäivään, jolloin on maallinen valtio rakennettu ja kirkon ja maallisen valtion niin kuin taisteluita on käyty pitkään, niin on tavallaan ajauduttu siihen, että me on laitettu yhtäältä niin kuin toiselle puolelle uskotunto ja subjektiivinen, että sitten toiselle puolelle ihan eri paikkaan, niin sitten taas maallinen tieto ja järki, eli maallinen valta ja tiede, objektiivinen totuus on eri paikassa, kun taas sitten täällä on sitten se uskon ja tuntojen ja subjektiivisen alue. Eli nämä on niin kuin tavallaan kaksi erillistä kokonaisuutta, jotka ei ole hirveän hyvin vuorovaikuttanut toisiaan. Ja sitten se omatunto, niin se on vähän niin kuin sysätty tai se on tämän maallistumiskehityksen myötä se on niin kuin työnnetty sinne subjektiivisen uskonnon alueelle ja virallisen koulun marginaaliin. Eli koulu niin kuin saatetaan opettaa jotain omasta tunnosta vaikka uskonnon alueella, mutta se ei ole mun mielestä pelkästään uskon ja uskonnon kysymys, vaan se on tosiaan riippumaton siitä, että onko ihmisellä uskonnollista uskoa vai ei. Että sitä pitäisi ajatella monesta näkökulmasta. Ja tässä on nyt yksi esimerkki vaikka Suomen perustuslaista, luku 2 ja pykälä 11, jossa puhutaan uskonnon ja omantunnon vapaudesta. Tämä on sen takia kiinnostavaa, että tässä sanotaan, että jokaisella on uskonnon ja omantunnon vapaus, ja se, tästä näkee vain sen, kuinka se uskonto
ja omatunto on tavallaan niputettu toisiinsa. Eli ne on niin kuin ajateltu sitten, että ne on jotain niin kuin samaa aluetta, ne on sitä tämän uskon, tunteen ja subjektiivisen aluetta, ne ei ole tätä, niin kuin, tätä puolta, missä on sitten järki ja objektiivinen totuus ja tieto ja tiede. Eli ne on niin kuin erotettu toisistaan, niin kuin irrotettu ja irrallistettu. Mutta sitten taas toisaalta YK on ihmisoikeuksien julistus, tätä muuten sivuhuomiona tässä, että kaikenlaisissa ihan virallisissa ja valtioiden välisten sopimusten yhteyksissä puhutaan edelleen omasta tunnosta, että se ei ole kadonnut niin kuin virallisista dokumenteista, se on hyvinkin vahvasti, se on monenlaisissa niin kuin perustuslaeissa Suomen ja muiden niin kuin liberaalien valtioiden. Mutta sitten taas YK on ihmisoikeuksien julistuksessakin myös sanotaan omasta tunnosta näin, että kaikki ihmisolennot syntyvät vapaina ja tasavertaisina arvoiltaan ja oikeuksiltaan, että heille on annettu järki ja omatunto ja heidän on toimittava toisiaan kohtaan veljeyden hengessä. Eli YK taas sitten puhuukin tässä, kun no tämä onkin siis yleismaailmallinen ihmisoikeuksien julistus, niin tässä puhutaan sitten niin kuin omasta tunnosta riippumatta uskonnoista. Tämä on mielenkiintoinen nähdä, että Suomen valtio, joka on aika nuori, siis kuitenkin vähän reilu 100 vuotta vanha, niin siinä liitetään, niin kuin monesti on tapana liittää, että uskonto ja omatunto toisiinsa, mutta sitten YK on tällainen yleismaailmallinen ihmisoikeuksien julistus, niin siinähän puhutaan omasta tunnosta uskonnoista riippumatta. Mulla ei ole nyt tässä mitään preferenssiä siinä, että mun mielestä voidaan puhua sekä että mä en niin kuin tee valintaa, että nyt omatunto pitää ottaa pois uskonnolta, ei suinkaan. Mun mielestä voidaan puhua ihan hyvin uskonnoissa, mutta myös sitten filosofioissa ja uskonnoista riippumatta. Että omatunto ei niin kuin kuulu millekään ajatusjärjestelmälle. Se ei ole minkään yksinoikeus, vaan sitä kyllä sopii pohtia. Sehän on ihmiselle hyvinkin yksityinenkin asia, josta sitten, joka kyllä ihan yhtä lailla voi olla tällainen teistinen eli jumaluskoinen kuin ateistinen eli Jumalaan uskomaton, tai sitten voi olla erilaisia niin kuin maailmankuvia ja voi olla erilaisia ajattelujärjestelmiä, voi olla erilaisia moraalisia järjestelmiä, moraalisia niin kuin ajattelu- ja toimintamalleja, jossa sitten sitä omasta tunnosta puhutaan. Ja mainittakoon tässä vielä, että kun Suomen valtion perustuslaissa siis omatunto ja uskonto ikään kuin samaistetaan ja laitetaan sinne samaan koriin, eri koriin, missä on siis se vaikka nyt maallinen koulutus ja tiede ja järki. Mutta sitten taas, että Suomen valtio on vähän reilu 100 vuotta vanha, omatuntoilmiönä taas on paljon vanhempi kuin uskonnot. Ja omatunto on siis sekä uskonnollinen kysymys että filosofinen ja käytännöllinen kysymys. Se toimii myös ihmisillä riippuvatta sitten omista moraalisista ajatuksista. Et esimerkiksi länsimainen antiikin filosofia, mikä on siis meidän länsimaisen kulttuurin ja talouden ja yhteiskunnan perusta, niin siellähän oli hyvin vahvasti tämä omatunnon teema ja omatunnon tutkiskelun teema. Voisi sanoa, että meidän niin kuin länsimaisen kulttuurin ja tämän globaalin taloudenkin lähtökohtana on ollut tällainen vahva huomion kiinnittäminen siihen oman tunnon tutkiskeluun. Mutta että se on sitten tämän järkeistymiskehityksen ja maallistumiskehityksen myötä vähän niin kuin asettunut sinne marginaaliin. Mä sanoisin jopa näin, ja mun tulevassa kirjassa ekososiaalisen kasvatusfilosofian kysymyksiä, mä myös siinä johdantoluvussa väitän näin, että modernin ihmisen omatunto on aika kova, että me otetaan luonnosta lupaa ja anteeksi pyytämättä, että pikkulapsillehan me opetetaan ihan itsestään selvästi, että jos me otetaan toiselta jotain, meidän on pyydettävä lupaa, ja jos me tehdään jotain väärin toiselle, niin meidän on pyydettävä anteeksi. Ja varhaiskasvatuksessa omaan tuntoonkin sopii vedota, mutta sitten kun lapset kasvaakin vähän vanhemmiksi ja nuoriksi ja aikuisiksi, niin silloin heiltä ikään kuin otetaan itsestään selvänä, että no kyllähän jokainen järkevä ihminen nämä tajuaa, ja sitten toivotaan järkeä ja autonomiaa, eli tällaista omillaan pärjäämistä, ja sitten irtautumista tällaisesta irrationaalisesta satumaailmasta ja primitiivisestä taikauskosta. Eli työelämässä oman tunnon toiminta, se otetaan usein itsestäänselvänä, jolloin aikuinen voi sitten ottaa sieltä luonnosta usein lupia ja anteeksi pyytämättä tai kiitosta antamatta. Ja tämähän on vähän hankala. Tämä on ehkä toiminut silloin teollistumiskehityksen alkuvaiheessa, jolloin ihmiskunnan voima ja valta yli luonnon on ollut paljon vähäisempää. Mutta nyt sitten, kun onkohan meillä nyt 8 miljardia ihmistä ja meillä on valtavat teknologiset niin kuin
koneistot ja ihmiskunnan valta yli luonnon sitten on entistä kovempi. Että nykyäänhän meillä on siis maapallolla siis painossa mitaten enemmän ihmisten rakennelmia, niin kuin teitä, tehtaita, kouluja, koneita, autoja, kaikenlaista. Niin kuin, jos mitataan painossa, niin siitä on enemmän joku elollista massaa, eli biomassaa. Ja se on niin kuin aika järkyttävä tilanne, että miten me on voitu ihmiskuntaa niin on syrjäyttänyt sitä muuta elollista luontoa maapallolla, että täällä on painossa mitaten enemmän ihmisen tekeleitä kuin taas sitä elävää luontoa. Niin on jonkinlainen semmoinen merkittävä kynnys ylitetty. Ja mä sanoisin, että tällaiset ihan perusasiat, niin näihin pitäisi ehkä kiinnittää huomiota. Omatunto, johon liittyy sitten se luvan ja anteeksi pyynnöt. Siihen liittyy ehkä erilainen herkempi henkinen asenne, että ei pelkästään se järki, ei pelkästään se, että mitä me saadaan hyötyä luonnosta, vaan pitäisi kysyä sitä jo ennen kuin me sitä tehdään, niin kysyä, että missä määrin meillä on oikeastaan lupa ja missä määrin tämä on mahdollista, että kun ajatellaan, että me nyt eletään jo nyt tilanteessa, että me tarvittaisiin ne 3 maapallon resurssit, että me voitaisiin ajanoloon toimia, eli kestävyys ei ole kauhean kestävää. Niin väitän, että modernin ihmisen omatunto on valitettavasti hieman kovettunut, meidän pitää sitä nyt miettiä, miten me voidaan siihen vaikuttaa, että on puhuttu vaikka tällaisesta Vandana Shiva, kuuluisa tällainen tutkija-aktivisti, on puhunut tällaisesta niin kuin luonnon desakralisaatiosta, eli että moderni ihminen on torjunut luonnon pyhyyden tällaisena primitiivisenä taikauskona ja irrationaalisuutena, eli just jonain sellaisena, mikä ei ole sen kehittyneen ihmisen asia, eli että niin kuin modernissa maailmankuvassa on vähän niin kuin suhtauduttu sillain ylenkatsoen, että no okei, ne alkuperäiskansat saattaa nyt niin kuin vaikka kiittää, ja kun ne ottaa kasvin ruokakasviksi tai pyytää anteeksi, kun ne teurastaa jonkun kalan tai eläimen ennen syömistä. Sitten on vähän niin kuin sillain ehkä halveerattukin tai ajateltu vähän sillain, että se on sitä primitiivistä ja se on semmoista, mikä ei sovi meidän järkevien ihmisten maailmankuvalle. Mutta ja sitten on niin kuin tällainen lupia ja anteeksi pyytämätön asenne on sitten sisäänrakennettu tähän teknistaloudellisen maailmankuvaan ja sen niin kuin välineellisiin käsitteisiin. Ja mä oon nyt modernissa teollisuusyhteiskunnassa opittu, nämä on ehkä semmoisia niin kuin tavallaan rationalisoitumisen ja tällaisten niin kuin just sen vastakohdan asettelu mä laitan taaksepäin, eli just tämän uskon ja tunteen ja subjektiivisen vastakohta tähän järkeen, tietoon ja tieteeseen, niin tämä vastakohta tässä ensimmäisessä kohdassa, ensimmäisessä pallurassa, niin tämän niin kuin vastakohtaisuuden näkökulmasta on ollut tavallaan tällainen henkinen ikään kuin lainausmerkeissä kylmä sota niin kuin käynnissä, mutta mä en tiedä, onko tässä, ei voi oikein osoittaa kehenkään nyt sillain sinänsä suoraan sormella, että tämä on tällainen pitkä modernin yhteiskunnan rakentumisen prosessi, jossa sitten on niin kuin meidän modernin ihmisen itseymmärrys on niin kuin rakentunut sitä kautta, että me ollaan autonomisia ja järkeviä ja meillä on hieno teknologia ja teknologinen kehitys ja sitten on olemassa ne onnettomat primitiiviset ihmiset, joilla ei oikein ole teknologiaa ja niillä ei oikein ole vaikka koulutusta ja niillä ei ole tällaista niin paljon järkeä. Tällainen niin kuin kehityskulku on ollut vallalla ja sitten on rakentunut vähän tämmöinen anteeksi pyytämätön asenne ja on alettu pitää luontoa tällaisena niin kuin elottomana raaka-ainevarastona, josta sopii ottaa niin paljon kuin haluaa. Ja sitten on niin kuin halveerattu vähän tällaista alkuperäiskansojen animismia, joka näkee kaiken melkein sielullisena. Animismi tarkoittaa just tällaista ikään kuin elollisuuden periaatteen niin kuin olettamista, että nähdään, että kaikissa elollisessa on ehkä joku sielu tai henki, vaikka nyt sitten jossain lähteessä voi olla tai vuoressa voi olla vuoren henki ja luonto on hyvin elollinen. Et nyt moderni maailmahan ajattelee, että tokihan on niin kuin elämä tällaisessa fyysisen ja biologisen elollisuuden merkityksessä, mutta sitten taas alkuperäiskansoilla se elävyyden ajatus oli paljon laajempi, että kaikenlaiset asiat niin kuin oli elollisia ja kaikkia asioita, luontoa kunnioitettiin sen takia eri lailla, että niihin ajateltiin, että sisältyy niin kuin elollisuutta, että ei voikaan ottaa nyt mitä tahansa, että kun puun kaataa, niin pitääkin pyytää lupa ja pitää pyytää anteeksi, eikä vaan niin, että me teollisesti otetaan, tai vaikka kaikki varmaan on nähty niitä vaikka broileritehtaita, kuinka ne
broileriparat siellä jalastaan roikkuu siellä ja sitten joku kone teurastaan. Et siinä ei pyydetä anteeksi, siihen ei suhtauduta ihan hirvittävän kunnioittavasti ja sillä myötätuntoisesti. Se asenne on aika kova. Et sen takia mä puhun, että modernin ihmisen omatunto on kova. Ja se on niin kuin mun mielestä moraalisen kehityksen, tai siis tällaisen kestävän, se ei ole moraalisesti hirveän kestävää kehitystä. Ja nyt kun meillä on tällainen käsitejärjestelmä, missä me puhutaan vaikka luonnosta resursseina ja tuotannon tekijöinä, niin koko tämä meidän käsitejärjestelmä, mehän pyritään arvoneutraaliuteen. Ja se, että kun me puhutaan arvoneutraalisti vaikka luonnosta ottamisesta, niin sehän on johtanut vähän siihen, että me ei sitten oikein voida käsitteellistääkään niitä oman tunnon soimauksia. Että moni ihminen kyllä käyttää psyykelääkkeitä, nukahtamislääkkeitä ja masennuslääkkeitä ja voi huonosti, vaikka Suomihan on tietysti tunnetusti niin kuin tutkittu maailmanlaajuisessa tutkimuksessa, että me ollaan niin kuin onnellisimpia kansoja tämänhetkisissä tietyillä ulkokohtaisilla mittauksilla ollaan näin. Mutta sitten taas moni ihminen ei voi työelämässä välttämättä hyvin, mutta sitten ei ehkä osata käsitteellistää sitä, että se ahdistus voi ollakin oman tunnon ahdistuksia, niin voi ollakin tunnontuskia, koska meillä ei oikein ole enää käsitteitä ajatella näitä meidän kokemuksia, oman tunnon kokemuksia. Kun ajatellaan, ne medikalisoidaan vaikka sitten masennukseksi tai jonkinlaiseksi psyykeongelmiksi tai jonkinlaiseksi muuksi, jota sitten lääkitään, mutta sitten taas, että kuinka moni näistä sitten voi olla myös sitten tällaisia oman tunnon ongelmia. Että ihan hyvin voi olla niin, että osa niistä ongelmista, mitä ihminen kokee elämässään, niin onkin tällaisia oman tunnon tuskia, mutta meillä ei ole vain sitten käsitteitä ja meidän maailmankuva sitten ohjaa meidät tulkitsemaan ne asiat eri lailla, kun me ei oteta näitä oman tunnon kysymyksiä niin kuin vakavasti. No, mä puhuisin siis omastunnon kohdalla myös oman tunnon toimintakyvystä ja minkä takia niin kestävän kehityksen näkökulmasta toimintakykyinen omatunto on tärkeä. No se liittyy tämmöiseen jatkuvuuden vaalimiseen, että nythän meillä on tällä hetkellä aika laajalti on ajateltu pitkään kestävyyskysymyksiä niin, että meillä kun annetaan talouden toimia vapaasti ja teknologia kehittyä vapaasti, niin kyllä ne ratkaisut löydetään, että teknologinen kehitys kyllä tuo ja että löydetään vaihtoehtoisia energian lähteitä ja niin poispäin, kun annetaan talouden ja teknisen kehityksen vaan toimia niin kuin vapaasti. Mutta tässä sitten on ongelma se, että meillä ei välttämättä toimi sitten se omatunto, että kun meillä moderni käsitejärjestelmä ei oikein anna käsitteitä tulkita sitä oman tunnon tuskia ja tunnonvaivoja sitten siinä, mitä ne ehkä voi olla monesti. Että aikuistuminen ilman oman tunnon ja työelämän yhteensovittamista voi tuottaa tällaista tunnonvaivaista elämää ja oman tunnon toimintakyvyn heikentymistä ja myös elämän laadun heikentymistä ja jopa kovettumista. Ja tosiaan tämä uskonto- ja tiedejako, mistä mä puhuin, on tässä taas punaisella ja sinisellä tekstillä, niin sehän on ollut toki tarpeellinen, että moderni valtio on voitu rakentaa ja saavuttaa tietynlaisia niin kuin vapauksia ja oikeuksia ja ihmisoikeuksia on alettu paremmin kunnioittaa ja niin poispäin. Paljon hyviä juttuja on tullut tästä, että on voitu erottaa, että maallinen tieto ja tiede ja toisaalta ne uskonnolliset instituutiot, molemmat on saavutettu jonkinlainen rauhallinen rinnakkaiselo, mutta sitten toisaalta se rinnakkaiselo on vähän sellaista niin kuin kaksi pariskunta, jossa mökötetään eikä puhuta toisilleen. Eli se vuorovaikutus näiden kahden uskon ja tiedon alueen välillä on sitten vähän jäänyt semmoiseksi, että ei ole tällaista niin kuin vuorovaikutusta, että voitaisiin kehittyä ja oppia toisilta, vaan että ne on erillään, jolloin sitten tavallaan se omatuntokin joudutaan sitten usein sivuuttamaan tai sille ei anneta käsitteitä. Mutta tämmöiset niin kuin tunnetaan, että mustavalkoiset kahtiajaot, dualismit, vaikka nyt sitten uskon ja tiedon välillä, niin nehän tahtoo sitten hankaloittaa ajattelua, että hyvin harvoin todellisuus, niin kuin, jos me aletetaan vastakkain kaksi asiaa, niin hyvin harvoin se itse todellisuus on semmoinen, että ne asiat on vastakkain. Eli kun me puretaan näitä dualismeja, kun me puretaan mustavalkoisia kahtiajakoja, niin kuin vaikka uskon ja tieteen välillä, niin me voidaan nähdä, että se ei ole se omatunto, niin se ei ole pelkkä tällainen uskonnollinen kysymys, vaan se on ihan arkinen ja kokemuksellinen asia, joka liittyy tämä omatunto ja nämä anteeksipyytöt ja luvanpyynnöt, nehän liittyy myös sitten tämmöiseen niin kuin jatkuvuuden vaalimiseen, että jos niin kuin moderni ihminen on lähtenyt siitä, että no kyllä se
ja teknologia kehittyy ja sitten me löydetään ratkaisut, että kestävä kehitys saavutetaan. No näinhän ei ole tapahtunut vielä, toki niin voi tapahtua, mutta sitten taas mun mielestä pitäisi ajatella myös sen teknologisen ja taloudellisen kehityksen lisäksi myös tätä moraalista toimintakykyä ja myös niin kuin moraalista kehitystä. Ja siinä mä sanoisin, että tämä omatunnon toimintakyvyn pohtiminen ja mahdollistaminen on hirveän tärkeää. Että alkuperäiskansoilla, vaikka Potavomeilla Pohjois-Amerikassa ja Kanadan ja eri puolella maailmaa, niin on puhuttu tällaisesta kunnioittavasta sadonkorjuusta ja on ollut itsestään selvä melkein jopa, että jos me otetaan kasvi, me pyydetään ikään kuin lupa ja anteeksi tai teurastuksen yhteydessä on anteeksi pyyntöjä ja on siunauksia ja on kielto ottaa ensimmäinen kasvi. Jos me otettaisiin aina kaikki ensimmäiset kasvit, mitä me halutaan, jossain kohtaa voi ollakin, että me otetaan se viimeinen kasvi. Et sen takia, ettei ei ota ensimmäistä kasvia, kun kerätään ruokaa, niin sitten mahdollistetaan se, että ne kasvit voi ajan oloon sitten uusiutua. Että uusiutumiskyky sitten on sitä kautta mahdollista. No siis alkuperäiskansallahan on ollut tällaista, ja tämä animismi, eli luonnon sieluttaminen, että ajatellaan, niin kuin, että luonto on elävää, että se ei ole pelkkä resurssi, jota voidaan ottaa lupaa ja anteeksi pyytämättä. Niin siihen on liittynyt tämä elollisuuden kieli, siihen on liittynyt kiitoksia ja kunnioituksen osoituksia, siihen on sisältynyt tällainen arvostavampi luontosuhde, joka on ollut yhtäältä pidäke luonnon tuhoamiselle ja liikakäytölle, mutta se on myös sitten tätä jatkuvuuden vaalimista, eli jos ajatellaan moraalista toimintakykyä ja omatuntoa, niin se myös niin kuin toisi sitä kestävää kehitystä siinä mielessä, että siinä on sitä jatkuvuuden vaalimista. Ja nyt sitten pohdin vielä hetken ihan sitä, että pienen hetken, että mitenkä sitä omatuntoa voidaan mahdollisesti kasvattaa. No ensinnäkin sanoisin, että pitää olla hirveän tarkka oman tunnon kanssa, että natsitkin ajattelivat toimivansa oman tunnon avulla, eli heillähän oli tällainen, Erich Fromm on puhunut autoritäärisestä omasta tunnosta, joka itse asiassa ei ollutkaan oikeasti omaa tuntoa, vaan se oli vain sitä, että pelättiin auktoriteetin rangaistusta eikä uskallettu oikeastaan kuunnella omaa tuntoa. Että mun mielestä se voidaan laittaa sivuun. Siitä ei ole kysymys. Mutta voiko omatuntoa kasvattaa? Sanoisin, että sitä pitää lähestyä vähän niin kuin pyhästi, että vähän niin kuin varovaisesti, hienotunteisesti, pedagogisesti, tahdikkaasti, että jos me lähdetään autoritäärisesti tai liian lujaa jotenkin siihen puuttumaan, niin sitten me helposti tehdään enemmän hallaa kuin hyötyä. Eli on niin kuin proceed with caution -merkinä on halunnut tuonne laittaa muistutukset, että se ei ole mikään pikaratkaisu, se ei ole mikään kaikenlaiset ongelmat ratkaiseva asia, vaan että siihen pitää suhtautua hyvin tarkasti, hyvin hienotunteisesti. Ja omatunto siis toimii tosiaan rauhassa ja hiljaisuudessa, juuri silloin, kun siihen ei yritetä liikaa vaikuttaa ulkopuolelta. Mutta opettaja voi näyttää esimerkkejä, opettaja voi tarjota sellaisia käsitteitä, joilla tunnonvaivoja ja omantunnon soimauksia voidaan käsitteellistää. Ja nythän ongelma on tosiaan modernissa kulttuurissa, missä mä puhuin, että on vähän omatunto kovettunut, niin ongelma on se, että ei niitä käsitteitä oikein ole ollut, että ei ole niin kuin, on puhuttu vaikka luonnosta resursseina, ja luontoresurssinahan ajatellaan, että se oletetaan, että se aina uudistuu, ja sieltä voidaan ottaa vähän niin kuin se lähde, josta tulee aina vaan sitä raikasta vettä, mutta näinhän se luonto ei välttämättä ole, että me voidaan ihmiskuntana myös tuhota sitä. Mutta opettaja voi siis uudistaa käsitteistöä, johon sisältyy luonnon elävyyttä ja haavoittuvuutta, ja opettaja voi saattaa kasvattaa sellaisiin, voi näyttää sellaisia inspiroivia ja moraalisesti valaisevia esimerkkejä, ja jossa sitten voi niin kuin tarjota tilanteita hiljaisuudelle ja rauhalle, että se omatunto tulee kuultavaksi. Voidaan niin kuin tarjota semmoisia hiljaisuutta, rauhaa, ja jossa oman tunnon ääni voi tulla esiin. Ja tässä on viimeinen kohta, mitä mä omasta tunnosta sanoisin, että voidaan niin kuin pohtia, mikä estää sen hyvän oman tunnon toimintaa tai mikä oman tunnon toimintakykyä haittaa. Ja, no, hiljaisuutta tarvitaan, että me voidaan, niin kuin omatuntohan ei tosiaan puhu selvillä väitelauseilla ja semmoisilla kielellisillä lauseilla, vaan se puhuu tosiaan ikään kuin äänettä, se puhuu tuntoina, se puhuu oman tunnon tuskina, se puhuu oman tunnon soimauksina, tai sitten hyvä omatunto on taas tämmöistä kirkasotsaista iloa, mikä tuo myös onnellisuutta, että se ei ole pelkästään niin kuin negatiivinen juttu tämä omatunto, se on myös positiivinen juttu, että se myös mahdollistaa hyvää oloa ja onnellisuutta. Mutta joo, opettajankin ammattiin mun mielestä kuuluu tällaisia niin kuin itse kasvatuksellisia oman tunnon tutkiskeluita, niin kuin antiikin filosofiassa, ja mikä oli meidän kulttuurin lähtökohtana.
Ja tässäkin, niin kuin jos puhutaan yrittäjyyskasvatusta ja yrittäjähenkisyydestä, no siinä oman tunnon tutkiskelussa ja itsekasvatuksessakin on tärkeää olla sellainen yrittäjähenkinen sitkeys ja pitkäjännitteisyys, että ei niin vaan, että me sivuutetaan, että okei, tämä on nyt aivan liian hankalaa, että mä jätän tämän sivuun, että mä nyt vaan opetan arvoneutraalia tietoja jakaen, vaan että sehän vaatii myös sitkeyttä, että me pohditaan sitä opettajan arkea ja työtä sitten aina uudestaan, sitten sen, että miten tämä tuntuu niin mun omassa tunnossa, minkälaisia tuntemuksia tämä herättää minussa vuosi toisensa jälkeen, että näivettääkö se minussa jotain moraalia vai että miten mä voisin elävöittää sitä. Että siihenhän voi vaikuttaa. Ja opettaja myös luo tietynlaista sosiaalista todellisuutta niin kuin, ja yrittäjyyskasvattaja, että se voi valita semmoisia käsitteitä, jotka sitä oman tunnon niin kuin, kokemuksia tuo keskustelun ja pohdinnan aiheeksi. No, moraalisesti kestävän kehityksen kieli on ehkä tällaista ylevöittävää, että länsimaisen sivistyksenhän ideaalit on tällaisia 3 perusideaalia, hyvyys, totuus ja kauneus, että tällaisissa kohdissa, missä sitten tällaista todellisuutta luodaan meidän opettajan työssä, niin silloinhan me myös ylevöitetään sitä ihmistä ja mahdollistetaan sitä oman tunnon toimintaa ja puretaan niitä toimintaesteitä. Eli mikä mun mielestä tärkeää on luoda sitä tilaisuutta hiljaisuudelle, on tilaisuutta niin kuin näille keskusteluille ja pohdinnoille. Et jos me ajatellaan, että nyt vaan pitää mennä läpi lujaa sen harmaan kiven ja keskittyä vain eteenpäin menemiseen, niin joo, sitä joskus tarvitaan, mutta sitten aina ennen kuin mennään läpi sen harmaan kiven, pitäisi pohtia, että no, onko meillä nyt välttämättä lupa ja oikeus mennä sen kiven läpi, pitääkö se kivi rikkoa vai eli sitä mihin me se tahto suunnataan, niin sehän on myös sitten vaatii aina sitä moraalista pohdintaa. No, mä lyhyesti summaan yhteen, eli kestävä kehitys liittyy siis moraaliin ja oman tunnon teemoihin, ja lapsillahan sitten, mitä me opetetaan, niin heillä on oma elämänpolkunsa. Mä oon puhunut ekoindividuaatiosta, mikä tarkoittaa sitä, että lapsilla on paljon ilmastoahdistusta, heillä on vaikea kuvitella sellaista tulevaisuutta, että he löytäisi itsellensä elämän polun, millä heillä olisi hyvä omatunto. Että heidän pitäisi keksiä itsellensä polku elämässä eteenpäin, että ne vois elää ekologisesti kestävällä tavalla ja sitten elää hyvää elämää. Ja sen takia mä oon puhunut ekoindividuaatiosta. Ja opettajasta mä oon puhunut siis kriittis-transformatiivisena toimijana, jonka on sitten yritettävä aina tunnistaa niitä moraalisesti ongelmallisia kielenkäyttötapoja, joita voi löytyä ihan niistä oppikirjoista, niitä voi löytyä opetussuunnitelmista, ihan sitä, mitä meidän työssä on niin kuin tällaisina normatiivisina asiakirjoina meidän oletetaan tekevän, mutta niissä on paljon, että kun niitä rupeaa miettimään tarkemmin näitä moniakin, mitä asioita me opetetaan opettajina, niin niissä on paljon oman tunnon kysymyksiä, niissä on paljon ongelmia, joita kannattaa sitten miettiä ja miettiä aina, että jos joku käsite tuntuu pahalta, no miksi se tuntuu? No siinä voi olla joku moraalinen vinooma, joku näkökulma, joku tällainen, mitä kannattaisi miettiä. No, päätän tämmöiseen ajatukseen, että siis tosiaan se oman tunnon itsekasvatuskin, mikä on tietysti mun mielestä osa opettajuutta, niin kuin se on länsimaisen filosofiankin juurilla ollut elämäntapa ja tällainen moraalinen tehtävä, niin sehän vaatii myös sitä sitkeyttä. Että voisi ajatella, että yrittäjyyskasvatuksessa on kysymys myös tästä päättäväisestä ja sitkeästä oman tunnon itsekasvatuksesta. Ja se sitten avaa uusia näkökulmia tähän moraalisesti kestävän kehityksen toteuttamiseen käytännössä. Ja näytän nyt vaan nopeasti, minkälaista lähteistä mä olen ammentanut, ja nämä liittyy tämä esitelmä mun tutkimukseen, mitä on tulossa ja mitä on mulla tekeillä ja mitä mä oon jo hieman julkaissutkin. Ja tässä kohtaa mä kiitän kaikkia mielenkiinnosta ja toivottavasti saatte tästä jonkinlaisia ajatuksia, jotka sitten ehkä voi jäädä elämään ja tuottaa joitakin pohdintoja siitä, että kuinka se omatunto on oikeasti aika tärkeä juttu ja kuinka meidän hyvinvointikin ja kestävyys liittyy siihen, että kuinka me osataan kuunnella sitä oman tunnon hiljaista ja tällaista haurastakin ääntä. Ja mä päätän tähän, toivottavasti nähdään teitä sitten siellä 5.5. seminaarissa. Ja kiitos kaikille. Hei hei.